Terve, mä oon Dani ja nyt tänään me maistellaan tämmöstä ihmeen outoa asiaa. Mä oon Anne, Danin äiti, ja mun ystävä asuu Italiassa, niin hän toi meille tämmösen panettoncino pistachio. Eli tää on siis joku ilmeisesti kuivakakku paikallinen. Okei. Niin me ajateltiin, että testaa yhdessä. Haluatko sä avaa? Jaa. Näytäs aika hauskan näköinen. Tämmönen. Hei, se tuoksuu aika hyvältä. Niin Eikö se oo? Yllättävän ok. Hauska. Vähän niinku tällainen muffinsi, mutta tää on kuitenkin ilmeisesti kuivakakku. Kun tätä avataan? Näetkö tuolla? Siellä. Interesting. Leikataan tästä paljon. Joo. Leikataan vaan. On kyllä hassu tuoksu. Alkuun oli ihan hyvä, mutta nyt on vähän hassu. Niin. Hei, täällä on kuulkaa sisällä jotain. Häh? Täällä on... Kato, tohon tuli. Ota sä se pala, mä leikkaan vielä toisen. Ai sä maistat jo? Joo. Okei. Aika hyvää. Ai on. On. Mitä tää sisällä oleva? Tuossa näkyy paremmin. En tiedä. En tiedä, että tää sisällä on ainakin hyvää. No tää on yllättävän hyvää, mutta tää on tosi siis vaikea selittää. Tää on... Tässä lukee vaan italiaa tässä paketissa. Panettone farcito con crema pistachio. Pistaasikermaa. Mitähän toi on toi sisällä oleva? Saatko se näytettyä sitten paremmin tähän? Crema al pistachio. Siis pistaasikermaa. Okei. Mikä sun arvosana on tällä? 5/5. Tää 5/5. Tää on niin hyvää. What? Okei. Mä en oo kauhean makeen ystävä itse, mutta mä sanon ehkä 3/5. Tää on yllättävän hyvä, semmonen aika niin kuin kostea kuivakakku, jos näin voi sanoa. Yllättävän hyvän tuoksunen, aika neutraali, mutta tää on hämmentävä, mitä täällä sisällä on. Mut okei, 3/5, 5/5, eli sä saat syödä sen. Ja myöskin, että sit kun me saadaan 5000 seuraajaa, niin mä saan mertsiä. Mä taisin jotain tämmöistä luvata, katsellaan sitä sit joskus. Yes. Kiitos seurasta. Tämmönen herkku tällä kertaa. Moikka! Moikka!